aikuisella kysyttävää. Palkintona lahjakortti siis sinne Sokoksen neloskerroksen pasta- ja salaattiravintolaan. Ja mikäli aikuiset ovat valmiita, aloitetaan kisa NYT nyt! Oikeassa laidassa Karla-Maailman Heikki. Näytti siltä, sinne nyt vähän jäi, mutta menköön se nyt sääntöjen puitteissa. Sä olit niin reipas juomaan. Onneksi olkoon, mikäs sun nimi on? Pepe. Pepe on juuri voittanut limujuontikilpailun. Minkälainen historia, minkälainen limujuontitausta sulla on? Ei minkäänlaista. Ootko harrastanut kenties muilla hiilihappojuomilla nopeuskilpailuita? En ikinä. Ymmärrän sen ja uskonkin täysin. Onneksi olkoon. Pepe, sä oot voittanut itsellesi lahjakortin sinne Sokoksen 4. kerroksen salaatti- ja pasta-ravintolaan. Saaks aikuisetkin tikkarit lohdutuspalkinnoksi? Sieltä tulee ihan siis 3 parhaalle oikeita palkintoja. Eli toisin sanoen sä olit siis huonoin juomaan limpparia. Miltä nyt tuntuu? No, onhan nää tikkaritkin ihan jees. Tikkarit on ihan jees. Annetaan aikuisille isot aplodit. Kiitoksia käynnistä. Urheita suorituksia. Kerrossa on hienoa. Nyt hiljennytään lavalla noin 10 minuutiksi.